Tää on Maraton Askartelan trailer. Ja mä oon Britta. Askaralla on täällä vaihtoehtoja niin kaikenlaisia koruja, niinku tämmösiä sun muuta. Nyt mä tästä kerron, koska mä oon trailer, että mä kerron itsestäni ja sitten näistä koruista näytän kaikki, mitä mä oon tehnyt. Niin. Jos vaikka aloitan heti tässä alkuun, että mä oon tehnyt tällaisen. Tää on niinku suunnilleen tämmönen, voi avata ja panna kiinni ja koruta on aika siisti. Ainakin mun mielestä kätevä. Sitten tämmönen tää on vähän niinku mato tai tämmönen juttu helmistä. Helppo tehdä. Ja sitten tämmösen korun mä oon tehnyt. Eli noita tulee olemaan osa 1, 2, 3. Ja ne kansi kattoo, jos haluat tehdä tämmösiä. Jos ei, niin sitten ei kansi, mutta jos haluat tehdä, niin kansi kattoo. Mä oon kohta mitä tehdä. Aika helppoja, jos vaan niin tajuu sen hyvin. Eli mun nimi on Martta. Ja mä oon 9-vuotias. Ja no mitäs muuta, mä asun Vantaalla. Mitäs muuta mun tarvis kertoa, ei varmaan. No kuitenkin. Kansi katsoa tehdä tämmösiä. Moikka!